No niin, aloitellaan illan luento. Ihan ensimmäiseksi varmistan, että kuuluuhan ääni. Jos sieltä vaikka Saara ja Marja nyökyttelevät, hyvä. Oikein lämpimästi tervetuloa Naisten Kartano ry:n ja pääkaupunkiseudun omaishoitajien yhteiselle luennolle, joka on tämän syyskauden viimeinen luento, ja olen sen vuoksi vähän pikkujouluisissa tunnelmissa jo täällä lankojen päässä. Nyt täältä äkkiä kurkkaan tiedoksi meidän luennoitsijalle, että 185 kuulijaa on tällä hetkellä lankoilla, että tosi hienoa, että olette löytäneet tänne Zoomiin kuulemaan illan luentoa, jonka aiheena on äitiemme perintö, ja luennoitsijana tosiaan Saara Kinnunen. Saara, varmasti kerrotkin sitten itsestäsi itse tarkemmin, mutta aihe on kyllä todella, todella innostava ja kiinnostava ja varmasti meitä joka ikistä koskettava, että minulle itselle tuli mieleen tässä ennen luentoa semmoinen asia omasta isoäidistä, joka kuoli viime vuonna, ja hän sai elää pitkän elämän. Hän oli jo 99-vuotias, ja ihan viimeisillä voimillaan, kun häntä viimeisen kerran tapasin, niin yllättäen hän halusi jakaa mulle semmoisen elämänohjeen, että rikkinäisistä astioista ei saa koskaan tarjoilla. Ja tätä mä oon jäänyt niinku miettimään tosi paljon, että miksi se oli hänelle niin tärkeä ja mikä se hänen viesti niinku minulle siinä oikeastaan oli. Ja tää oli tämmönen nyt vähän pinnallinen esimerkki, mutta varmasti meillä kaikilla on paljon kokemuksia näistä meidän sukujemme naisista ja heidän ajatuksistaan, ja he vaikuttavat meidän elämässä eri lailla, ja siitä tänään sitten tosiaan kuullaan. Naisten kartanosta kerron lyhyesti. Mun nimi on siis Anna Vuorio. Anteeksi, unohdin tuossa aluksi ehkä esittäytyä, ja olen täällä toiminnanjohtajana, ja meidän järjestö on yleishyödyllinen toimija, joka haluaa kaikella toiminnalla tukea naisten hyvinvointia ja jaksamista tässä haastavassakin ajassa. Ja meillä on oikeastaan kaksi pääasiallista toimintamuotoa. On nämä luennot, jotka me järjestetään aina naisten toiveiden pohjalta. Ja sitten meillä on tämmöisiä NOVAT-nimisiä vertaistukiryhmiä, johon on sitten tervetulleita kaikki naiset, ketkä haluaa pohtia omaa elämään. Niihin ryhmiin tullaan monenlaisista erilaisista syistä tyypillisesti. Esimerkiksi jos on uupumista, masentuneisuutta, yksinäisyyttä, haastavia ihmissuhteita, tämän tyyppisiä syitä on ryhmiin tulolla. Että jos olette niistä kiinnostuneita, niin meidän nettisivuilta löytyy niistä myös lisätietoa. Ja niitä on lyhyempiä ja pidempiä ryhmiä, ja ne toimii myös tälleen korona-aikana sitten vähän poikkeusjärjestelyin. Ihan käytännön asioista sanon muutaman sanan. Jos teille herää kysymyksiä, niin laittakaa niitä tuonne chattiin. Ja sitten sovittiin Saaran kanssa, että luennon päätteeksi käydään niitä kysymyksiä läpi, ja hän niihin vastailee. Ja sitten tämä koko tilaisuus tallennetaan, että se on nyt tärkeää mainita tässä, ettei tule kellekään yllätyksenä. Ja tämä on myös katsottavissa jälkikäteen sitten meidän kotisivuilla ja Facebookin kautta. Ja meillä on myös tämmöinen sähköinen palautelomake, johon toivomme, että vastaatte, että me luetaan niitä tosi tarkasti, ja aina seuraavat luennot sitten järjestetään siltä pohjalta, mitä meidän naiset, ketkä on meidän toiminnassa mukana, niin on esittäneet toiveita. Ja sen verran pakko mainostaa tässä vaiheessa jo ensi kevättä, että meillä on nyt sit seuraava kevään luentosarjan nimi oli Pintaa syvemmälle. Ja siellä puhutaan muun muassa kehonkuvasta ja siitä, että miten moninaista naiseus on. Ja sitten puhutaan vähän vihasta ja naisen vihasta, tuhoavasta, rakentavasta aggressiosta. Tämä on semmoinen aihe, mitä on myös toivottu, ja ehkä monesti semmoinen naisille
naisille semmoinen haastava, kun meillä on tietynlainen yhteiskunnallinen roolimalli, niin se on tosi kiinnostava aihe. Ja sitten on muutosta elämää, jossa pohditaan itsemyötätuntoa ja tämmöistä omista uskomuksista vapautumista. Mutta näistä tulee tarkempaa tietoa vielä tämän vuoden aikana, kun meidän luento-ohjelma valmistuu. Mutta nyt joudun tästä huikkaamaan meidän järjestökoordinaattorille, että missä voi vastata palautekyselyyn. No niin. Eli kun tämä tilaisuus päättyy, niin tämä hieno sähköinen järjestelmä sitten suoraan tuo teidän eteen sen palautekyselyn, niin jos suinkin ehditte ja jaksatte, niin olisi tosi arvokasta, että vastaatte siihen. Vielä ennen kuin päästän Saaran ääneen, niin annan Marja Ruotsalaiselle puheenvuoron. Hän on pääkaupunkiseudun omaishoitajien toiminnanjohtaja. Ole hyvä, Marja. Kiitos, Anna. Olen siis Marja Ruotsalainen ja toimin toiminnanjohtajana pääkaupunkiseudun omaishoitajissa. On tosi kiva ensimmäisen kerran tehdä yhteistyötä Naisten kartanon kanssa ja kiitos Saara Kinnuselle, että saimme sinut vieraaksi ja luennoimaan tänne meille tärkeästä aiheesta. Meidän yhdistyksen toiminnan keskiössä on aina omaishoitoperheiden hyvinvointi, omaishoitajien tuen tarpeet ja arjen työstä nousevat toiveet toimii meidän kaikkina niin kuin tämmöisenä hanke- ja projektityön pohjana. Meidän yhdistys seuraa erityisesti meidän toimialueen eli Helsingin ja Vantaan kehitystä ja siinä tapahtuvia omaishoitoperheiden elämään vaikuttavia muutoksia. Meidän yhdistys toimii lähellä omaishoitoperheiden arkea ja kuulee heidän tarpeitaan ja toiveitaan suhteessa sitten tänne meidän yhdistyksen perustehtävää. Me käydään avointa keskustelua sidosryhmien kanssa ja tämmöistä yhteistyötä käydään kuntien välillä ja sitä kautta syntyy sitten mahdollisuuksia tukea omaishoitajuutta ja kehittää toimintaa. Meidän tärkeimpiä tehtäviä tässä yhdistyksessä on ohjaus ja neuvonta, vertaistuki, koulutukset, seminaarit, retket, virkistystoiminta ja edunvalvonnalliset asiat. Eilen avattiin tai käynnistyi valtakunnallinen omaishoitajien viikko, jota vietetään tämä viikko. Ja tämä seminaari tai oikeastaan ajoitettiinkin sitten tälle viikolle ja olemme iloisia, että tämä mahdollistui juuri tähän kohti. Omaishoitajien valtakunnallista viikkoa vietetään 17 kerran. Tervetuloa minun puolestani. Oikein kiva olla läsnä tässä tilaisuudessa. Kiitos Marja ja nyt ole hyvä Saara. Kiitos ja terveiset täältä Vaasasta. Olemme voittaneet koronan ja oikeastaan munhan olisi pitänyt olla siellä Oodissa nyt, mutta teillä nyt on nämä koronaesteet, että mä en päässyt sinne tulemaan, mutta kiva, että tämä toteutuu tälläkin tavalla. No ainakin meidän aihe on sellainen, joka koskettaa ihan jokaista. Siis äitiemme perintö tai perinnöttömyys. Kyllähän me ollaan voitu jäädä ilman sitä äidin perintöäkin. Ja silti niin sitten me tarkastellaan sitä, että mitä on meidän elämämme ilman sitä perintöä. Mä laitoin ihan tarkoituksella tämän kukaan tähän mun vierelle. Se tuli jotenkin tästä ajatuksesta, että äitiemme perintö. Mun äitillä, niin kuin vanhan ajan ihmisillä kaikilla, oli näitä sisäkukkia ja huonekukkia ja äiti niitä hoiteli. Ja kai se on sitten äitin perintö, että mullakin sitten muutamia kukkia on. Mutta sitten ei mun lapseni ei olekaan ottaneet tätä perintöä vastaan. Siis
vaikka me niin kuin äiteinä oltaisiin auliisti tarjoamassa jotakin perintöä lapsillemme, niin eihän ne kaikkia perintöjä ota vastaan. Ja ne sanoo, niin kuin mulla on neljä tytärtä ja yksi poika, ja no jollakin siellä nyt saattaa joku orkidea olla odottamassa kuolemaa, mutta ne sanoo, että he ei tarvitse enää mitään lisää hoidettavia tänne. No he kieltäytyivät tästä perinnöstä. No nyt itse kukin meistä voisi ajatella ihan niin kuin ensin vähän tällä tavalla pintapuolisesti, että mitä on ne äidin perinnöt, jotka mä oon saanut ja jotka tuo mun elämääni iloa ja jotka jotenkin rikastuttaa mun elämää. Niitähän meillä on. Sitten me voitaisiin ajatella niitä perintöjä, joita äidit on tarjonnut, mutta me ei ole otettu niitä vastaan. Mä vasta kävin keskustelun yhden tyttäreni kanssa tämmöisestä aiheesta, kun niin mä sanoin, mitenhän se nyt alkoikaan se keskustelu, mutta no kai se oli joku luomu, maitopurkki tai joku tällainen. Niin mä sanoin sitten näin, että mua vähän harmittaa, kun mä en ole onnistunut antamaan perinnöksi sellaisia arvoja, jotka on mulle tärkeitä, että luomut ja reilut kaupat ja kaiken näköinen tämmöinen luonnonmukainen elämä. Että se ei ole siirtynyt perintönä jollekin on, jollekin mun lasten perheelle, mutta ei kaikille. Niin tämä tytär sanoi, että no se paljon riippuu siitä, miten sitä perintöä tarjotaan. Ja no, sitä varmaan sitten oli tarjottu taitamattomasti tai jotenkin ylenpalttisesti, että he mieluummin niin kuin tässä vaiheessa on valinneet omia teitänsä. Mutta en mä ihmettele sitä, vaikka jossain vaiheessa sitten taas voisi tehdäkin sellaisen päätöksen, että se ei ole enää se, että mä otan äidin perinnön ja toimin sillä tavalla, kun mä tiedän, että äiti toivoo, vaan että no, tämä on ehkä munkin mielestä ihan hyvä. Eli se on semmoinen oma valinta. Eli tämä on se toinen perintöjen alue, tämmöiset perinnöt, joita me ei ole otettu vastaan. Mutta sitten on sellaiset perinnöt, joihin mä tänä iltana oikeastaan keskitynkin, että on todella paljon asioita, jotka periytyy, tahdoimme tai emme. Et ne jotenkin, mä nyt sanon, tämä on ihan epätieteellisesti sanottu, mutta ne jotenkin selkäytimen kautta periytyy meille. Ja osa niistä on sellaisia, että ne haittaa meidän elämää. Ja sen takia, niin, no tietysti kun mä oon siis terapeutti, psykoterapeutti ja elämäntyöni tehnyt terapeuttina, niin nytkin mun lähestymistapani on niin kuin jotenkin niiden kipujen kautta lähestyä tätä äitiemme perintöä. Et kun tuolla Anne esitteli kevään aiheita, että mennään pintaa syvemmälle, niin mä ajattelin, että no, tämä on kyllä, tai mun käsittelytapani on kyllä nyt vähän pintaa syvemmältä, että mä en keskity nyt näihin kauhean niin kuin näkyviin perintöihin, vaan semmoisiinkin perintöihin, jotka on haittaa meidän elämää ja rasittaa, jotka meidän niin kuin, että on, ne tuo meille semmoisen haasteen, että me tehdään viisaasti, jos me kohdataan ne, käsitellään ne ja työstetään, että ne ei ole niin kuin haittaamassa meidän elämäämme. Ja niin kun äitiähän me kannamme aina mukanamme, tietoisemmin tai vähemmän tietoisesti. Kun äiti on se lähin ihminen, niin
niin hän kulkee meidän mukana. Hän voi olla voimavara. Ja todella paljon niin kuin äiti hän on niin kuin välittänyt meille sellaista, mikä on meidän voimavara. Mutta sitten se mukana kulkeva äiti voi olla myöskin taakka. Niin kuin Tuula Liina Varis sanoi kirjassansa tässä maan päällä, paikka yksi on, jossa hän äitisuhdettansa käsitteli. Äiti oli jo kuollut, niin sitten hän kaikessa rauhassa saattoi sitä käsitellä. Hänellä oli erittäin niin kuin huono suhde äiti, että äiti ei koskaan häntä hyväksynyt, vaan aika tavalla arvosteli häntä. Niin siellä oli muun muassa tämmöinen lause, että äiti kulkee vieläkin olohuoneessani, katselee verhojani ja katselee minua halveksien ja muistuttaa pesemättömistä ikkunoista. Eli äidin perintö voi olla tällainenkin, että hän kulkee mukana ja jotenkin, että me ei päästä irti. Ja silloinhan se tietyllä tavalla sumentaa meidän elämää. Tai äidin perintö voi olla myöskin sitä, että äitiä tavatessamme me provosoidutaan jostain hänen sanastaan tai huomautuksesta tai hänen huokailuistaan. Ja jotenkin vaivutaan melkein murrosikäisen tasolle sitten. Eikä siinä ole kyseessä sitten enää kaksi aikuista. Ja tämä, nyt kun meillä on omaishoitajien viikko, niin tässä on aika semmoinen keskeinen alue myöskin, siis tämä suhde äitiin, että onko se selvitetty vai selvittämättä. Että se paljon vaikuttaa siihen, että miten mä jaksan esimerkiksi hoitaa omaa äitiäni, haurastuvaa äitiä, jonka käytös ei välttämättä kultivoidu iän ja heikentymisen mukana, vaan se voi tulla yhä hankalammaksi. Et sellaiset ihmiset, jotka on niinku selvittänyt suhteensa äitiin, ei välttämättä edes äidin kanssa, kaikkien äitien kanssa ei voi selvitellä näitä suhteita, mutta selvitellyt niinku itsensä kanssa ja käynyt sen perinnön läpi ja päästänyt irti ja kohdannut kyllä monenlaisia tunteita siinä perinnön äärellä, niin sellainen ihminen pystyy niin kuin esimerkiksi omaa äitiänsä hoitamaan, esimerkiksi sanoisin irrallisena, no se on nyt meidän äiti, no tuo on niin tuttua, mutta että mä en enää provosoidu hänen käyttäytymisestään ja huokailustaan niin kuin todella murrosikäinen. Että tämäkin on yksi haaste niin kuin selvittää tätä meidän suhdettamme äitiin. Kun mä kirjoitin tämän kirjan, sen verran mä nyt mainostan, että tämä äidin ikävä kirja. No sehän on vuosi sitten se ilmestyi. Niin tämän kirjoittaminen lähti sellaisesta, siis mun omasta työtodellisuudesta, ihan samalla tavalla kuin se isän kaipuu, joka ilmestyi vähän aikaisemmin. Et kun mä olin omassa työssäni, siis terapeutin työssä, siis tietenkin tapasin asiakkaita ja ajatellaan näin, että joku tulee niin kuin oman henkilökohtaisen ongelmansa kanssa. Ja se voi olla uupumus, masennus, jotenkin semmoinen elämän otteen heltiäminen ja elämäinnon katoaminen. Ja sitä hän tulee selvittelemään. Tai sitten joku sanoo näin, että mä en tiedä mikä mulla on, mutta ihan niin kuin se möykky tässä rinnassa tai kurkussa, että mikä ihme se on. No tietenkin terapeuttihan aina sit kysyy tai sanoo, että hetkinen, että kerro elämästäsi, kerro lapsuudestasi, kerro
äidistäs, ja nyt jos keskitytään tähän äiti-teemaan, kerro äidistäs. Niin näissä kertomuksissa nousee kaksi teemaa. Toinen on tällainen, että se melkein aina alkaa näin, että no meidän äiti oli, no se oli ihan tavallinen äiti, tavallinen suomalainen äiti. No se kauheasti se kyllä teki töitä ja en mä muista, että onko mä ollut koskaan äitin sylissä. Ja äiti oli kyllä tosi vaativa ja no se täytyy sanoa, että se äiti, meidän poikia, niin kuin, että niin, ne oli parempia ja mä olin niin kuin vähän toisen luokan kansalainen, mutta semmoinen ihan tavallinen äiti. Eli tämä oli se ensimmäinen pointti. Meillä on taipumus nähdä omaa tarinamme. Tavallinen koti, tavallinen äiti. Ja tietenkin niin kuin terapeutti jo tuossa näkee, että no tavallinen ja tavallinen, mutta ei tämä lapsi, tämä ihminen ole lapsena saanut sitä, mitä jokaisen lapsen kuuluisi saada. Ja sitten kun he jatkaa sitä kertomusta, niin se jatkuu sitten näin, että mutta mä kyllä ymmärrän meidän äitiä. Että sillä itsellä oli tosi vihainen ja äkkipikainen äiti, tai se oli menettänyt äitinsä tosi nuorena, tai se oli sodan käynyt, ja kyllä mä ymmärrän meidän äitiä. Niin silloin mä aina sanon, että hei, että sulla on tämä ymmärtämisosio, sulla on ihan kunnossa. Pannaan se odottamaan. Sä oot tullut jonkun oman kipuusi kanssa ja sitä selvittämään, niin pannaan tämä äidin ymmärtäminen odottamaan. Mä usein sanon, että pannaan se tuohon tuolille. Kyllä me se otetaan sieltä, mutta nyt me katsotaan, minkälaista on ollut elää tuon äidin tyttärenä tai poikana. Ja tämä oli se syy, miksi mä kirjoitin tuon äidin ikävän, että mä halusin niin kuin tehdä näkyväksi sen äidin perinnön, joka voi olla tämmöinen täyttymätön äidin ikävä. Ja sitten niin kuin, myöskin tutkia niitä jalanjälkiä, mitä tämä kaikki on aiheuttanut mun elämässä, ja sitten niitä keinoja tai niitä työvälineitä, että miten mä voin päästä niin kuin sovintoon suhteessa äitiin, eli tämän työvälineitä siihen selvittelytyöhön ja sovintomatkalle. Koska mä ajattelen näin, että on kohtuutonta, että jos me on saatu tämmöinen raskas perintö, joka vaikuttaa meidän itsetuntoomme tai se vaikuttaa meidän käsityksemme itsestämme tai meidän elämän iloon ja innostukseen, niin että jos me joudutaan kantamaan sitä koko elämä niin kuin varjon tavoin, kun on mahdollista niin kuin kohdata se, selvitellä, jättää taakse. Ja nyt tänäänkin, niin mä tämän tyyppisesti haluan lähestyä tätä meidän äidin perintöaihettamme. Et mun tavoitteena on se, että me voisimme saada kiinni jostakin sellaisesta perinnöstä, joka haittaa meidän elämäämme ja voitaisiin ottaa semmoista haastetta vastaan, että hei, että tähän mä tartun, tämän kanssa mä teen työtä, että se ei ole mun elämääni haittaamassa. No, nyt jos siellä 270 kuulijan joukossa onkin niitä, joiden se äidin perintö on voimavara. Tai sitten, että sä oot selvitellyt jo ne perinnön osat, jotka on sun elämässä haitannut, niin sit sä voit keskittyä siihen kiitollisuuden puoleen. Ja siihen, että ja muistelemaan niitä hyviä asioita. Koska
koska sehän on niin kuin tämmöinen voimaannuttava asia, että se generoi itsensä. Kun me hyviä asioita muistellaan, niin se tuo meille hyviä tunteita ja lisää meidän jaksamista ja energiaa. Mutta niin kuin mä sanoin, että mä keskityn nyt kuitenkin tähän siihen perintöön, joka niin kuin varjona voi meidän elämässämme olla. Ja haastan tähän selvittelytyöhön. No, nyt mä haluaisin ensin muutaman sanan puhua äidin tehtävästä suhteessa tyttöön ja suhteessa poikaan, koska äidillä on eri tehtävä suhteessa tyttöön ja suhteessa poikaan. Ja nyt kun mun se oletus on, että mun kuulijoina on enemmän naisia, niin ehkä keskityn siihen enemmän. Mutta sitten toisaalta, mehän saatetaan olla äitejä pojille, niin en mä voi sitäkään. Niin poika täällä siellä joku juuri laittaa viestiä, niin kyllä nämä pojatkin sitten pitää ottaa huomioon. Aloitetaan pojista. Nimittäin äiti voi antaa pojalle mitä ihanimman perinnön tässä vuorovaikutussuhteen muodossa, koska äiti on pojalle ensimmäinen suhde naiseen. Ja jos äidin ja pojan suhde on tämmöinen keskusteleva suhde, vuorovaikutussuhde, lämmin suhde, mutkaton suhde, niin poikahan on saanut valtavan ihanan pääoman tulevia seurustelusuhteita varten. Koska tällainenkin havainto on tehty, että sellaiset pojat, joilla on ollut niin kuin kylmä ja etäinen äiti, ja ei ole niin kuin kokemusta tämmöisestä vuorovaikutussuhteesta naisen kanssa, niin sitten kun he alkaa seurustella, niin he ensisijassa etsii tästä tytöstä seksikumppania. Mutta ne, koska ei heillä ole mitään käsitystä, että naisen kanssa voisi jotain muuta olla, kun hormonit hyrrää ja luonto vetää tikan poikaa puuhun. Mutta semmoiset pojat, joilla on ollut niin kuin suhde, ihmissuhde äidin kanssa, niin he etsivät siitä tytöstä ensin tyttöystävää. Ja heillä on niin kuin käytössänsä jo näitä rakkauden taitoja ja vuorovaikutustaitoja, joista kyllä jokainen naispuolinen ihminen tykkää. Eli että äiti voi antaa pojalle siis todella ihanan perinnön, joka on siunauksellinen sitten seuraavaan sukupolveen ja ties mihin asti. Mutta sitten kyllähän se äidin ja pojan välinen suhde voi sisältää sudenkuoppansa, jos sitä ei äiti huomaa. Eli että jos äiti sitoo pojan itseensä, hän haluaa sen pojan kanssa hyvän ja lämpimän suhteen. Ja sitten hän rupeaa sitä vahvistamaan just tämmöisellä, että passaa poikaa ja tekee pojan puolesta. Et perheessä tyttö saa omatoimisesti huolehtia treenikassinsa ja välipalansa, mutta pojalle äiti tekee tällaiset. Niin kyllähän se äiti niin kuin kylvää, sanotaan nyt näin, että anoppiongelman siemenet. Koska kun poika tottuu tähän äidin hyvään täysihoitolaan, niin totta hän odottaa, että sitten hänen kumppaninsa myöskin tulevaisuudessa niin olisi tämmöinen täysihoitolon pitäjä, mutta sellaisen ei enää nykyisin kasva. Eli tämä on sitten se sudenkuoppa tässä äidin ja pojan välissä suhteessa ja siitä kyllä niin kuin pojan kumppanit tulee olemaan kiukkusia tälle äidille. No, toi olisi herkullinen aihe jatkaa enemmän, mutta eipäs nyt mennä siihen, vaan katsotaan se äidin ja tyttären suhde. Siis
äitihän on tyttärelle se samaistumisen kohde. Mutta tässä tulee sitten se kysymys, että haluaako tyttö samaistua tuollaiseen äitiin? Tämä nyt sanon ihan sen takia tässä muodossa, kun aikanani opetin esimerkiksi perhesosiologiaa terveydenhuolto-oppilaitoksessa, ja mä olin tämmöisiä lauseita käyttänyt, että no sitten kun te valmistutte ja sitten kun te perustatte perheen, niin sit sitä ja tätä, niin sitten alkoikin tulla tämmöinen sukupolvi, että ne tytöt sanovat näin, että en mä mitään perhettä meinaa perustaa. Ja mä, että no kerro lisää, että mikä juttu tää on. Niin hän sanoi, no katsoisit nyt meidän äitiä. Joo, mulla se herää ja väsyneenä ja sitten se herättelee perhettä ja laittaa aamupalaa ja sitten saa niitä päiväkotiin ja kouluun lähtemään ja sitten raahautuu työhön ja sitten se tulee töistä ja käy kaupan kautta ja laittaa ruokaa ja lapset kitisee ja mies makaa sohvalla ja kuule, ei kiinnosta. Mä haluan elää toisella tavalla. Eli että niin kuin tämä on nyt meille naisille sellainen kysymys äideille, että minkälainen kuva naisen elämästä tai äidin elämästä me välitetään tyttärille. Että onko se haluttava asia kasvaa naiseksi? Niin kuin Carl Jung sanoi aikanansa näin, että lapset tarvitsevat äideiltänsä maitoa ja hunajaa. Ja hunaja on se, että äiti iloitsee elämästä. Sillä äidin elämän ilo on yhtä tarttuvaa kuin elämän pelko. Ja tätä Jungin lausetta tukee myös ihan tutkimukset, joissa todetaan, että jos tyttärellä on sellainen äiti, joka iloitsee elämästä ja nauttii työstänsä ja jotenkin on innostunut elämästä, niin tällaisilla tytöillä on niin kuin semmoinen vahvempi elämän uskallus ja myöskin elämän niin kuin ilo ja itsetunto. Et se on tarttuva. Et kun varmaan näin, että kun meidän äiti tykkää elämästä ja äiti selviää, niin kyllä mäkin varmaan selviän. Että tässä on siis myöskin siis äiti voi välittää tytölle tosi arvokkaan perinnön just tällaisen elämän innostuksen ja elämän ilon. Mutta sitten semmoinen perintö, joka surullisen monen naisen seurana on, siis äidin perintö, on tämmöinen niin sanottu kestosyyllisyys. Kestosyyllisyys, siis se on sellainen tunne, että tuntuu niin kuin koko ajan, että joku jarru on päällä, joku syyllisyys, vaikka ei kyseessä ole oikea syyllisyys, koska syyllisyys on reaktiota siihen, että mä oon tehnyt jotain väärin. Mutta semmoinen jäytävä vähän paha olo, että ei voi oikein iloita elämästä. Ja just näitä kestosyyllisiä ihmisiä, kun on tutkittu, niin on havaittu tällainen asia, että heillä on onneton äiti. Heillä on onneton äiti. Elikkä jotenkin asetelma tämmöinen, että kun äiti on onneton, niin tytär ei voi olla onnellinen. Enhän mä voi olla iloinen ja huoleton, kun äiti on onneton. Ja kun tämä äiti nimenomaan jakaa sitä omaa onnettomuutta sen tyttären kanssa. Ja sitten joku niistä tyttäristä, kyllä se joskus voi olla poikakin. Joku herkkä poika voi olla se, joka rupeaa taakan kantajaksi. Niin
hän kantaa sitä sillä tavalla, että ei anna lupaa itsellensä olla huoleton ja elää sitä huoletonta lapsen elämää, kun äiti on onneton. Ja mä muistan yhden nuoren, joka kuuli tämän, kerroin tästä kestosyyllisyydestä, niin hän sanoi, että mä tunnistan tuon, että kun mulla oli onneton äiti, joka aina mulle kertoi, että mitä se isä on nyt tehnyt, ja sukulaisten välisiä ristiriitoja, niin mä en antanut lupaa itselleni semmoiseen niin kuin huolettomaan riehakkaaseen leikkiin. Että esimerkiksi muiden kanssa. Ja sitten hänellä oli tämmöinen muistikuva, että kerran leikittiin pihalla. Siellä oli paljon lapsia ja jotakin kirkkistä purkkista, mitä lievät leikkineet. Niin hän meni siihen mukaan ja hän oli jotenkin, vau, tämä on ihanaa. Mutta sitten hän yhtäkkiä muisti, että äiti on onneton. Ja hän niin kuin perääntyi ja lähti vähin äänin kotiin. Että ei hän voinut, kun äiti oli onneton. Ja usein tällaiset, sit kun nämä kasvaa isommaksi, niin heillä on sellainen pieni niin kuin jarru mielessä, että ainakin, että kun he tapaa äitiä tai soittelee äitin kanssa, niin eihän he mitään niin kuin iloisia ja onnellisia asioita kerro, vaan he kertoo jokapäiväisiä asioita, että sataa ja taas on lapset ollut kipeitä ja et koska se ei niinku sovi kuvaan, että tälle onnettomalle äidille kerrotaisi jotain onnellisia ja ihania asioita. Muistan kerran, oli joku naisten päivä ja sitten yksi nuori rouva, kahden lapsen äiti, tuli juttelemaan ja olin puhunut tästä. Niin hän sanoi, että mä tunnistan itteni justiinsa tuosta. Että mun elämä on tosi taakoittunut ja musta tuntuu, että meidän perhe-elämäkin kärsii siitä, kun äiti soittaa harva se päivä ja kertoo taas, että mitä vaivoja hänellä on ja mitä se isä on taas tehnyt. Ja hän sanoi, että mä saan kertoa tämän, kun tämä tarina jatkui sitten. Ja mä sanoin hänelle, niin kuin hän kysyi sitten, että mitä hän voisi tehdä. Että hän tunnistaa, että hän kantaa tämmöistä kestosyyllisyyttä ja taakoittuu äitin näistä huolista. Niin mä sanoin, että se mun neuvoni on sellainen, että sä et ehkä tykkää tästä tai ainakaan sun äiti ei tykkää. Mutta kun kysyit suoraan, niin mä sanoin, että kun äiti seuraavan kerran soittaa, niin sano äitille nätisti, että äiti, että mitä mä nyt sanon sulle, mä arvelen, että sä et siitä tykkää, mutta tiedätkö, että mä en jaksa kuunnella noita sun huolia ja kun sä kerrot sun ongelmistasi, että mä huomaan, että se häiritsee jo mun perhe-elämää ja mun omaa elämää, että voitko äiti etsiä jonkun sun ystävän tai muun ihmisen, jolle sä jaat näin. No kun mä näin sanoin, niin tämä nuori nainen sanoi, että kuulee, että meidän äiti panee luurin korvaan, jos mä tällä tavalla sanon. Mä sanoin, niin mä luulen kanssa. Mutta hän oli rohkea tyttö ja teki näin ja siinä tapahtui näin, että äiti pani luurin korvaan. Mutta äiti soitti sitten 3 viikon perästä muina miehinä ja puhui ihan muita asioita. Siis ei enää puhunut näitä omia ongelmiansa. Se oli viisas äiti, että hän ymmärsi ja tahtoi tyttärensä parasta, mutta äiti olisi jatkanut tätä, jos tämä tytär ei olisi pannut rajaa. Et se on monesti niin kuin lapsen, tämän aikuisen lapsen pitää panna se raja. Ja se rajahan tulee siitä meidän jaksamisesta. Et kyllähän se on se merkki, että jos mun oma elämä alkaa mennä kuormittua liikaa, niin silloin mun pitää se raja panna. Eli tämä kestosyyllisyys, se on hyvä tunnistaa ja hankkiutua siitä eroon. Hankkiutua eroon, koska kyseessä ei ole niin kuin oikea syyllisyys, joka voidaan selvittää, vaan se on tämmöinen perintö,
joka huomaamatta on tullut jonkun kannettavaksi. Ja estää elämästä sitten meidän omaa elämäänsä. No joo, tässä siis nämä nyt oli vain ihan muutama asia tästä, että mikä äitin merkitys tytölle tai äitin merkitys pojalle siinä kasvussa, mutta et voidaan vähän peilata, että miten meidän elämässä on toteutunut se, että olemmeko saanut sitä, mitä me on tarvittu. Tuosta vielä tästä äitin soittelusta tai äitin huolien kantamisesta. Totta kai niin kuin me jaetaan äitiemme elämän, olkoon se sitten sairauksia tai jotain elämän kriisejä tai näin, mutta mä haluan niin kuin sen rajan panna siihen, että me ei ruveta äidin terapeuteiksi eikä äidin taakan kantajaksi, kun me on nähty, että ei se auta kuitenkaan. Että se ei auta kuitenkaan. Mutta tämähän ei tarkoita, että meidän tarvitsee välejä panna poikki. Joo. No niin. Sanonpas nyt näinkin, että meidän pitää ensin olla kiinni, ennen kuin me voimme päästä irti. Ensin pitää olla kiinni, että me voidaan päästä irti. Ja nyt me puhutaan tosi isosta asiasta, koska jokaisen lapsen tehtävä on irtaantua äideistänsä, niin poikien kuin tyttärien, omaan elämänsä. Ja se tapahtuu tuossa. Niin murrosikähän on niin kuin kehityksellisesti se irtaantumisen aika, mutta sitten tietysti nuori aikuisuus on myöskin sitä, että me tehdään omia elämänvalintoja ja etitään se oma elämän suunta. Mutta niin kuin mä kerroin tuossa tästä Tuula-Liina Variksen kommentista, että se kuollut äiti kulkee vieläkin olohuoneessa, niin se on merkki siitä, että niin kuin hänkin sanoi, että koska hän ei koskaan ollut kiinni äidissä, että se kiintymyssuhde ei ollut turvallinen ja se suhde ei ollut hyvä, niin ei siitä päässyt sitten irtikään, koska just nämä vaille jäämiset on myöskin sellaisia, jotka pitää meitä kiinni. Ja sitten äidin läheisyydessä äidin niin kuin läheisyys provosoi meissä sitten kielteisiä tunteita ja kiukkua ja harmistumista, joka on niin kuin haaste siihen, että käsitellä tämä suhde. Ja tässäkin sanon, että sitä ei aina voi äidin kanssa käsitellä. Me joudutaan joskus käsittelemään se itse. No vielä haluaisin yhden asian tämmöisen, mitä jokainen ihminen tarvitsee äidiltänsä. Niin semmoiseksi, mitä me voidaan peilata, että ollaanko me tällä alueella saatu perinnöt. Eli ihmisen 3 syvää peruskaipuuta. Ensimmäinen, kaipuu yhteyteen. Se on ihan niin kuin jokaisessa syntyvässä ihmisessä, niin se on olemassa, koska tämmöistä ihmeellinen asia, että jokaisessa syntyvässä vauvassa on valmiina jo kasvojen lukemisen verkosto. Että lapsi osaa lukea, siis hahmottaa kasvot. Ja hän osaa nähdä sieltä sen ilon ja hyväksynnän, mikä yleensä vauvoja katsovilla ihmisillä on. Ja noin 30 sentin etäisyydeltä hän tämän hahmotuksen tekee. Ja oikeastaan mitään muuta hän ei sitten vielä siinä alussa hahmotakaan. Ja kasvothan on just se, mitä me haetaan, kun etsitään yhteyttä. Ja se on lapsessa
Ja onhan se tämä yhteyden kaipuu läpi elämän. Mutta se, että pieni lapsi pitää niin kuin itsestään selvänä sen, että kun hän kääntyy äidin puoleen tai sanoo äidille jotain sitä isompana, tai, niin että äiti ilman muuta katsoo häntä hyväksyvästi ja ilahtuneesti. Että se on hänen selkäytimessään tämä tämmöinen niin kuin itsestäänselvä odotus. Tässä kohdassa sanon yhden semmoisen ikävän asian. Että sit, jos tämä yhteyden kaipuu ei pääse lapsella toteutumaan, eli että kun lapsi niin kuin itsestään selvästi odottaa sitä vastavuoroista katsetta ja äiti katsoo muuanne ja äiti ei käännä päätänsä tai äiti tekee muuta ja tämä toistuu ja toistuu, niin täällä on ne ensimmäiset häpeäkokemukset. Siis olette kuullut sanan häpeäpersona, niin häpeäpersonan synty on täällä, että koska lapsi ajattelee, että hei, minussa on joku vika. Ja häpeä on määritelty joskus näin, että häpeä on yhteyden katkeamista. Ja se voi olla se yhteyden katkeaminen jo tuolla, että se, sitä äidin katsetta ei pääse, niin kuin, siihen ei pääse lepäämään. Eli tosi raskas perintö, jos me joudutaan kantamaan sitä koska sehän vaikuttaa sitten kaikkeen niin kuin luottamukseen toisiin ihmisiin ja näkee itsensä jotenkin viallisena. Ja eikä niin kuin silloin uskaltaudukaan kontaktiin samanlaisella niin kuin avoimuudella kuin sellainen, joka on kokenut tämän yhteyden kaipuun täyttymystä. Toinen peruskaipuu on tämä kaipuu kokea olevansa arvokas. Eli se, että sehän näkyy siitä, että äiti iloitsee minusta ja äiti on kiinnostunut minusta ja äiti viettää aikaa mun kanssa ja äiti tykkää leikkiä mun kanssa. Ja, niin hetihän siitä tulee se tunne, että mä oon tärkeä ja mä oon arvokas. Muistan, kun mun nuorin viides lapsi sanoi, varmaan oli alakoulussa, niin hän sanoi mulle, että äiti, osaatko sä leikkiä? Mä sanoin, että joo, kyllä mä osaan. Sä et leiki koskaan mun kanssa. Ja se selittyi ihan siitä, että kun oli ne neljä vanhempaa, niin ne leikki tämän pienen kanssa. Ja mä ajattelin, että no ei se nyt kaipaa enää niin kuin mun leikkimistä. Niin hän vaan sanoi sitten, että mä niin tykkäisin, että säkin leikkisit mun kanssa. Ja ehkä jos hän olisi osannut sanoittaa, niin hän olisi sanonut, että niin silloin mä tuntisin, että mä oon sulle tärkeä. No hyvä, että sai sanottua, että heräsin ennen kuin liian myöhä. Eli tämä, että kaipuu kokea olevansa arvokas. Sitten se kolmas kaipuu, merkityksen kaipuu. Siis se, että jos mä sanon jotakin, niin se kuullaan, siihen reagoidaan, tai mä teen jotakin, niin se huomataan, ja mä saan siitä palautetta. Tai kaikki mun osaaminen, niin kuin osaamiseen liittyy tälle alueelle kanssa, että mun elämällä on merkitystä, mun tekemisillä on merkitystä. Ja tämäkin kaipuu, niin se niin kuin vahvistuu ja vahvistuu vielä. Että se on hyvin vahvana myöskin meillä seniori-ikäisillä merkityksen kaipuu. Mä tuossa kirjassani olen kertonut yhdestä naisesta, joka siis tapasin hänet uimahallissa. Ja kerroin, että mä oon kirjoittamassa äidin ikävästä kirjaa. Ja hän sanoi, että mulla olisi yksi juttu kerrottavana mun oman äitisuhteen käsittelystä. Että haluatko sä kuulla? No toki haluan kuulla, koska korvat höröillä kaikkia tarinoita, jos niistä on iloa noissa kirjoissa. No hän sanoi, että kertoi, että hän on pienestä itäsuomalaisesta
olisiko pohjois-karjalaista kylästä, josta ei oppikouluun lähdetty, mutta opettaja tykkäsi, että tämä tyttö on niin selvä päästänsä, että tämä pitää oppikouluun saada. Ja hän oli ainoa siltä kylältä, joka nyt ylipäätänsä oppikouluun lähti. Vanhemmat kannusti ja ponnisteli. Ja hän hyvin niin kuin on elämässänsä menestynyt, lahjakas ihminen. Hän sanoi, että hän ihmettelee niin kuin vuosia sellaista, että hänellä on aina, kun hän tapaa äidin, niin on niin ahdistava olo. Ja hän tunsi siitä niin suurta ristiriitaa, että äiti, joka on tehnyt niin paljon ponnistelua ja uhrautunut hänen edestänsä ja kannustanut, niin kuitenkin, että hän ei mitenkään niin kuin lämpimästi voi suhtautua äitiin, että on joku muuri tuossa välillä. Ja sitten hän kertoi näin jopa, että mä oikein rukoilin sitä, että mä voisin niin kuin ymmärtää ja nähdä, että mikä se on se muuri. Koska hän halusi niin kuin sen käsitellä. Ja sitten tapahtui näin, että hän näki unen. Hän on semmoinen 4-5-vuotias ja hän on kotona ja kellarissa. Ja kellarissa on pitkä käytävä ja siellä käytävän päässä näkyy valoa. Ja se oli ihan niin kuin semmoinen turvallinen hyvä hetki, että ei mikään pelottava kellari. Ja siellä käytävän päässä oli äiti. Ja tämä tyttö sanoi, tai nainen sanoi, että hän huutaa sitten semmoisella niin kuin 120-prosenttisella luottamuksella, että äiti, niin kuin luottamus siihen, että äiti ilahtuu ja varmaan tulee niin kuin hänen luo. Mutta sitten huomasi, että äiti ei liikahdakaan, äiti on selin. Ja kun hän aamulla heräsi, niin hän tajusi, että tuossa se on. Tuossa on se muuri. Että äitihän oli aina selin. Äiti tiskasi, äiti teki ruokaa, äiti silitti, äiti lypsi lehmiä, äiti oli töissänsä. Ja se pienen tytön kaipuu, se yhteyden kaipuu, että äiti katsoisi, niin se ei päässyt koskaan toteutumaan. Ja sitten sen myötä myöskin se, että mä olisin tärkeä tai arvokas, niin ei sekään toteutunut. Koska totta kai lapsi lukee, että työt on tärkeämpiä. Ja sitten hän pääsi käsittelemään tätä muuria niin kun, ja suuremaan sitä, mikä se hänen niin kun, tätä omaa tilannettansa. Ja myöskin sitten niin kun päästämään irti. Ja kun, että hän sanoi, kun hän tajusi tämän, niin se muuri alkoi sulaa. Että tämä on niin kuin yhtenä esimerkkinä siitä, että miten nämä täyttymättömät kaipuut, ne jättää meihin niin kuin monenlaisia jälkiä. Ja nyt kun mä oon näitä tämmöisiä niin kuin tavallaan tunnistettavia asioita pannut tähän pöydälle, niin joku voi tarttua siihen, että hei, tuo on se perintö, joka on jarruttanut mun elämää ja tuo on niinku sellainen haaste, mitä pitää käsitellä. No, jos sä nyt olisit terapiassa, tulisit sitten terapiaan. Kertoisit, että on tämmöinen möykky ja mä en tiedä mikä se on ja jotenkin sitten päädyttäisi tai alettaisiin käsitellä tätä äitisuhdetta ja voisit ehkä tunnistaa, että näitä täyttymättömiä kaipuita. Niin se seuraava kysymys, mitä mä tekisinkin, niin olisi se, että mitkä on ne jalanjäljet, mitä tämä on jättänyt sun elämään? Miten se on vaikuttanut sun elämään? Ja silloin sieltähän tulee niitä kertomuksia, että joku kertoo, että huono itsetunto, kun äiti ei koskaan hyväksynyt mua ja se riittämättömyyden tunne. Joku muu tunnistaa sen jatkuvan syyllisyyden. Joku tunnistaa sitten tämmöisen
no siellä joku voi tunnistaa sen häpeänkin ja joku voi tunnistaa semmoisen epävarmuuden tai mitä ne nyt sitten onkaan. Ja se, että me tunnistetaan näitä jalanjälkiä, mitä tämä on aiheuttanut mun elämässä, niin se on yhdellä tavalla niin kuin semmoista totuuden kohtaamista. Se on hyvä pysähtyä joku tämmöisen äärelle. Mä pääs luenkin tässä tämmöisen yhden runon. Tämä on Anja Laurila, joka on psykologi, niin äitisuhteeseen liittyen tämmöisen runon mitta. Lähdin lapsuuden kodista selässäni reppu ja repussa oli mitta. Sillä mittasin itseäni ja aina oli tulos. Ei riitä, ei riitä. Kauan uskoin mittaani. Sitten löysin uuden. Se sanoi, riittää, riittää hyvinkin. Silloin tajusin, mittani on virheellinen. Sen ainoa lukema oli, ei riitä. Vein sen takaisin ja äitini hämmästyi. Ei se virheellinen ole. Se on perintömitta ja kulkenut suvussa kauan. Nimittäin tämä riittämättömyys on yksi keskeinen naisten tunne suhteessa äitiin. Kun Kaija-Maria Junkkari teki väitöskirjan, tutki keski-ikäisiä naisia ja heidän äitisuhdettansa, niin hän totesi, että 90% keski-ikäisistä naisista koki riittämättömyyttä suhteessa äitiin. Että mä en ole sellainen kuin äiti toivoisi, tai mä en koskaan riittänyt äidille. Ja sitten tämmöisen tunteen kanssa piti se elämä elää. Ja no nyt jos me lähdetään, siis katsotaan, että mitkä ne on ne jalanjäljet. Ja totta kai silloin me myöskin, mä usein kysyn, että mistä nämä on saanut alkunsa. Kerro niitä tilanteita, joita sä muistat tai tulee mieleen. Koska silloin me päästään niin kuin paremmin kiinni niihin tunteisiin myöskin, kun kerrotaan niitä tilanteita. Esimerkiksi tuon naisen tämä uni, missä äiti on selin. Silloin me voidaan päästä kosketuksiin myös niin kuin niiden tunteiden kanssa usein. Mä kysynkin sitä, että no nyt kun sä ajattelet tätä perintöä, minkä sä oot äidiltä saanut, ja muistat noita tilanteita, mistä nuo uskomukset on saanut alkunsa, esimerkiksi, että en mä riitä, tai mä oon huonompi, tai kukaan ei voi tykätä minusta, niin mitä ne sussa synnyttää? Ja kyllä siellä nousee monenlaiset tunteet. Toiset tunnistaa ensin kiukun, että ei lasta saa kohdella noin. Ei lasta saa kohdella noin. Ja sitten toiset tunnistaa, ja toivottavasti kaikkikin tunnistaa, suruun. Suruun. Ja mä usein niin kuin kysynkin sitä, että jos sulla olisi ollut toisenlainen äiti, joka olisi ollut susta ylpeä ja jonka kanssa olisi ollut hyvä lämmin vuorovaikutussuhde, niin miten sun elämä olisi toisenlaista? Niin tämän näkymän äärellä usein tunnistetaan sit se suru, että kyllä, niin toisenlainen olisi mun elämä ollut, että mä olisin luottanut itteeni ja voisin iloita enemmän ja uskaltanut enemmän tai mitä se sitten onkaan. Ja suru, se on tervehdyttävä tunne. Se on terveellinen tunne ja parantava tunne, koska suru tekee tilaa myös sitten sille seuraavalle vaiheelle. Me ollaan nimittäin tässä kohdassa ollaan tienhaarassa. Tienhaarassa, että katkeroidunko, jäänkö muistelemaan näitä kurjia asioita,
vai annanko anteeksi? Annanko äitille anteeksi? Nimittäin me ei päästä eteenpäin, me ei päästä niin kuin sovintoon tämän menneisyytemme kanssa, ellei siihen tule tämä nollauspiste, jossa me annetaan anteeksi. Mutta mä niin kuin alleviivaan, että anteeksi antaminen voi tapahtua vasta, kun mä tiedän, mitä mä annan anteeksi. Et mä en voi antaa niin kuin paketissa, että mä annan kaikki anteeksi, eikä myöskään liian aikaisin, vaan ensin meidän pitää kohdata ne asiat. Ja sitten mä joudun tekemään sen tahdon päätöksen, että annanko mä anteeksi vai jäänkö mä tähän kiinni. Anteeksi antaminen on yhtä kuin irti päästämistä. Ehkä huomasitte, että mä käytin jo aikaisemmin tuota termiä, irti päästäminen. Eli että mä en enää halua kantaa näitä pahoja asioita ja näitä muistoja mukanani, vaan mä jätän ne taakseni. Ja anteeksi antaminenhan me tehdään itsemme takia. Itsemme takia. Koska sitten taas ne, jotka on meille tehnyt väärin tai laiminlyönyt, niin he on vastuussa omista teoistansa. Mutta mä itseni takia sen teen. Ja anteeksi antaminen, sehän ei muuta menneisyyttä, mutta se muuttaa meidän tulevaisuuden. Ja sehän ei tarkoita sitä, että mä hyväksyn niitä vääriä tekoja, tai niitä laiminlyöntejä, tai sitä kylmyyttä, tai vähättelyä. Ei, en mä sitä hyväksy, mutta mä haluan päästää irti. Niin tämä on niinku se maisema, missä me voidaan, sitten alkaa myöskin mahdollistua se, että mä ymmärrän mun äitiä. Nyt voi ottaa sieltä tuolilta se ymmärtäminen. Että hän oli aikansa lapsi ja hän oman ymmärryksen mukaan toimi ja hän niillä eväillä, mitkä hän oli saanut, niin toimi. Ja että jotenkin tämän suuntainen on se matka, miten me voidaan käsitellä tätä äitiemme sellaista perintöä, joka haittaa meidän elämää. Ja sitten kun tämä puoli on käsitelty, niin sitten jotenkin meidän silmät avautuu, että me pystytään näkemään, että no, olihan siinä äitissä monia hyviäkin asioita ja se on antanut hyvää perintöä myöskin. Mutta silloin kun meillä on jotenkin se vaille jääminen ja kiukkukin päällä, niin ei me nähdä sitten näitä puolia myöskään. Ja sitten tulee mahdolliseksi myöskin, niin kun, miten mä sanoisin, että me ollaan niin kun, päästään irti siitä meidän äidistämme ja äitimme laiminlyönneistä tai puutteellisesta rakkaudesta. Nimittäin tässä niin kuin toteutuu, niin kuin sanotaan, että traumaterapiassa. Traumaterapian niin kuin tavoite on se, että me traumaattista asiaa, tapahtumaa käsitellään niin pitkään ja sillä tavalla, että se muuttuu osaksi minun historiaani. Ja tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi suhteessa äitiin, että mä voin todeta, että no mulla oli sellainen äiti. Mulla oli äiti, joka piti toisia lapsia parempana. Nämä on keksittyjä esimerkkejä. Tai mulla oli äiti, joka ei koskaan kiittänyt. Tai mulla oli alkoholisoitunut äiti. Tai mikä se on. Niin sen kertominen ei enää niin kuin käännä mun tunteitani taas
uudestaan niin kuin ympäri, vaan mä totean, että tämä on mun tarinani. Ja sitten jossakin kohdassa, niin kuin kyllä mäkin olen tämän tien käynyt ja päässyt sit siihen kohtaan, jossa ajattelin vanhasta dementoituneesta äidistäni, jonka kanssa ei koskaan ollut läheinen suhde, että hän oli se vanhan ajan äiti, niin että osasin ajatella ihan sydämestäni, että niin, että jos sinä et olisi ollut minun äitini sellaisena kuin sinä olet, niin minä en olisi minä. Ja silloin voi sanoa, että kiitos äiti. Kiitos äiti. No joo, ehkä me tähän kohtaan lopetetaan nyt. Ja siellä saattoi olla, näyttäisi ihan siltä, että chatissa on 50 kommenttia. Niin siellä voi olla joku kysymys tai kommentti. Niin annetaanpa sille nyt tilaa. Kiitos Saara. Ihan todella intensiivinen ajatuksia herättävä tämä sinun luento, että ihan sydämeen kävi, kun puhuit tästä pienestä lapsesta, joka sitä huomiota hakee eikä sitä saa. Ja seurailin tätä chattia ja siellä kyllä näkyy se, että kovasti tuntuu resonoivan ihmisiin tämä, mitä sä puhut. Et paitsi, että siellä on paljon kysymyksiä, niin siellä on ihmiset, kiitos kaikille rohkeille, ketkä olette jakaneet siellä omia kokemuksia. Et siellä on tosi paljon nyt ihmiset jakaneet ja kommentoineet. Et nyt on valitettavasti semmoinen tilanne, että ei varmaan ihan kaikkia ehitä tässä käsittelemään, mutta mä teen täältä poimintoja. Semmoinen, mikä täällä näissä tarinoissa toistuu, niin on se, että äiti on ehkä jo kauan aikaakin sitten kuollut. Ja silti hän elää ikään kuin vahtii siellä sitä jälkeen jääneen tyttären tai pojan elämää. Ja joku kommentoi, että äiti kuoli 2006 ja sovintoa ei ole näköpiirissä. Että onko, ehkä tämä on nyt mun kysymys, mutta mitä sä ajattelet, että onko se sovinto mahdollinen ja mitä se vaatii? Tuo on niin hyvä kysymys, kun siinä äiti kuoli 2006. Niin kyllä, mutta se on justiinsa, että me voidaan tehdä tämä sovintomatka suhteessa äitiin. Ja jos huomasitte, niin mä korostan tätä, että aina me ei niin kuin äidin kanssa päästä, saada sitä sovintoa aikaan, mutta se on niin kuin haaste meille itselle tehdä työtä tämän äitisuhteen kanssa. Että no niin, mä sitten tietysti mainostan, että luepas nyt äidin ikävä, niin koska se, tuon mä oon kirjoittanut sen takia, koska musta tuntuu niin traagiselta, että jos meidän pitää vielä kuolleiden äitien niin kuin sitä perintöä kantaa sille, että se sitoo meidän voimia. Ja kyllähän toki tiedän, että on moni ihminen, jolla on tämä kohtalo, mutta se on haaste ja se on mahdollisuus, kyllä. Se on jotenkin lohdullinen ajatus, että koskaan ei ole liian myöhäistä tehdä sitä sovintoa. Tähän jatkoksi poimin täältä semmoisen kysymyksen, kun joku pohdiskeli, että mistä sitten tietää, että kannattaako sitä sovintoa yrittää tehdä äidin kanssa vai onko vain järkevämpää niin kuin suoraan hakeutua sitten terapeutin juttu sille. Joo. Tähän. No niin, tämä on hyvä, oikein hyvä, koska kyllä me voidaan kepillä kokeilla jäätä, että aloittaa, että mä oon miettinyt sitä omaa lapsuuttani tai sitä meidän kotielämää.
Ja kyllähän se aika kohta kuuluu sen äitin niin kuin asenteesta, että hän sanoi, että parhaani on yrittänyt ja se nyt oli semmoista. Ja, että huomaa, että ei tästä ei tule hyvää. Ja silloin ei kannata sitä polkua lähteä. Mulla on tästä omakohtainen kokemus, kun mä olin viisas psykologian ylioppilas ja tulin kotilomalle ja olin tietenkin kehityspsykologia lukenut ja huomannut, että miten ymmärtämätön äitini oli ollut. Mä otin äitin puhutteluun ja sanoin, että kyllä, sä, äiti on kyllä ollut niin ymmärtämätön, että sä et ole kyllä oikein niin kuin mua kohdellut, kun vertaa, niin kuin, miten sä kohtelit mun siskoja ja näin. Niinhän mä kerin kun puolitoista lausetta, niin äiti rupeaa itkemään ja sanoi, että no sen siitä suopi. Parhaansa yrittää, niin sitten kuitenkin moititaan. Niin mä ajattelin, no ei, tämä ei ole se tapa. Mutta sitten, kun meitä on niin kuin äidin positiossa, äidin rooleissa sielläkin varmaan monta äitiä, niin me voimme aloittaa keskustelun omien aikuisten lastemme kanssa. Niin kuin avata sitä ovea sillä tavalla, että mä oon nyt muistellut sun lapsuutta, taikka että ihan suoraan kysyä, että kun sä ajattelet omaa lapsuutta, niin onko siellä jäänyt jotakin sellaista, mikä sua on jäänyt kaivelemaan? Tai, niin ne saattaa sanoa, että no niin kuin munkin yksi sanoi, että aloitatko sä nyt jotain terapiatuntia? No, mutta niin tämmöinen aloitus voi kuitenkin olla semmoinen oven avaus, että he niin kuin lupaa, että näistä voi äidin kanssa puhua. Et sen takia mä niin kuin kehotan äiti-ihmisiä tekemään näitä oven avauksia, koska silloin me tehdään palvelus meidän omille lapsille. Silloin kyllä pitää varautua siihen, että sieltä voi tulla. Ei ehkä silloin ensimmäisellä kerralla, koska että no, ihan hyvä sä oot ollut. Mutta sitten voi tulla niin kuin jossain yhteydessä. Niin siinä kohdassa muista, että nyt kuuntele. Älä yhtään puolustele, vaan enemmänkin silitä niin kuin myötäkarvaan, että ai se muista tuon asian, tuo on varmaan ollut tosi kurja asia ja mä voin aavistaa, että tuo on tuntunut tosi pahalta ja ettei, siinä ei voi sanoa, että mutta kun, että niitä omia, koska meidän todellisuus on erilainen. Niin pitää arvostaa sitä hänen kokemusta. Niin näitä sovintokeskusteluja voi, että kun niitä tulisi paljon, niin me annettaisiin niin kuin hyvää perintöä omille lapsille ja seuraaville sukupolville. Tämä oli tärkeä vinkki meille kaikille äiti-ihmisille, että jos uskaltaisi olla heti ensimmäiseksi puolustautumatta, niin sitten se helpottaisi. Varmasti niitä keskusteluita. Täällä on myös tosi paljon semmoisia kovin kipeän kuuloisia kommentteja. Esimerkiksi semmoinen, että äiti häpesi minua jo ennen syntymääni ja kertoi sen minulle itse. Ja että jokainen näistä kolmesta perustarpeesta, jotka mainitsit, siis ne oli nämä yhteys, arvokkuus, merkityksellisyys, niin on jäänyt tyydyttymättä siinä äitisuhteessa, mitä sä sanoisit näille henkilöille? Otan tähän jatkokysymyksen vielä, kun joku sitten suoraan vielä kysyy täällä, että miten se anteeksi antaminen niin kuin onnistuu, että onko se irtipäästäminen ja anteeksi antaminen niin kuin tahdon asia? No niin, hyvät kysymykset. Tuossa oltiin jo hyvän polun alussa, kun sä tunnistat tämän, että nämä kaikki kolme peruskaipuuta on jäänyt toteutumatta. Niin, ja se on kipeä havainto jo.
mä uskon, että se jo tuo kipua. Ja kyllä se tuo se seuraavakin askel kipua, kun sä kysyt, rupet katsomaan, että mitä tämä on vaikuttanut mun elämään. Että silloin me astutaan kyllä kivun kellariin, mutta että se on niin kuin hyvä tie, jossa niin kuin voi koko ajan itsellensä sanoa, että mä en halua tähän jäädä, mä haluan tämän työstää. Ja se ei todellakaan, niin eihän se nyt ole päivässä eikä kahdessa. Mä yhden vihjeen annan, mikä on ollut tosi yllättävän voimallinen työväline. Esimerkiksi tämmöinen niin kuin lähettämättömän kirjeen kirjoittaminen äidille. Et esimerkiksi siellä olisi tämmöisiä otsikoita, että olen vihainen sinulle äiti. Ja sitten niitä asioita. Olisin kaivannut sinulta äiti. Ja sitten taas niitä asioita. Ja tässä nämä on, yleensä nämä kirjeet on kyynelistä märkiä, kun niitä esimerkiksi terapeutille tuodaan, koska silloin tunnetaan niitä tunteita, joita ei ole lapsena pystynyt tuntemaan. Ja sitten pidetään taukoa päiviä ja viikkoja ja kuukausia, jolloin antaa tämän asian työstyä. Sitten voidaan kirjoittaa, että se kohta, että annan anteeksi sinulle äiti. Ja sitten ne konkreettiset asiat, koska se paketissa anteeksi antaminen ei auta. Ja sen takia tuo vaihe on niin, se on myöskin hidas, koska silloin niin kuin nousee taas, mä en voi antaa, se on tosi paha, kipeä asia vieläkin. Mutta niin kuin siinä kysymyksessä oli, että onko anteeksi antaminen, että mitä se on? Kyllä, anteeksi antaminen on tahdon asia. Että se on siis, että mä haluan antaa anteeksi. Tai useinhan meidän pitää lähteä niin kaukaa, että mä haluaisin haluta. Että ei vielä ole se haluaminenkaan valmis. Vaan. Ja silloin antaa ajan kulua. Mutta että mulla on se suunta, mä haluaisin haluta. Ja se, kun se muistaa sen motiivin, että mä teen itseni takia tätä matkaa, että mä pääsisin elämään, vapaampaa elämää ja sellaista elämää, joka mulle olisi mahdollista. Kiitos Saara, olet viisas nainen. Vielä on aikaa muutamille kommenteille. Täällä yksi osallistuja kommentoi, että olen kuullut myös päinvastaisen sanonnan, että lapsen kipu on myös äidin kipu. Haluatko sä tähän kommentoida? Tässä olisi hyvä tietää vähän enemmän. Mutta onhan tuo ihan totta. Lapsen kipu, nyt mä ajattelen niin kuin sillä tavalla, että kun me nähdään omien lastemme elämässä vaikeuksia, olkoon se ihan fyysistä kipua tai epäonnistumisia taikka, niin kyllähän moni äiti ajattelee, että mä vaikka kantaisin sen itse, sen vaikeuden tai sairauden tai kivun, että lapsellensa toivoo sitä parempaa, mutta joo, kyllä ne on, lapsen kipu on äidin kipu. Hyvä. Sitten täällä on semmoinen kysymys, jossa kysytään näin, että mitä tapahtuu alkoholistiperheessä, jos isä juo, niin samaistuuko poika äitiin? Se ei ole näin yksi yhteen, koska sitten pojallahan voi olla ja toivottavasti olisi niin kuin muitakin samaistuksen kohteita. Siellä voi olla iso isä tai jotakin kaverin isää tai joku harrastuksen ohjaaja, josta tulee niin kuin tämmöinen terve malli.
mutta äidin kanssahan sitten toki voi olla tämmöinen vuorovaikutussuhde ja tunnesuhde ja näin. Ja justiinsa semmoisissa tilanteissa, missä lapsella on niin kuin heikko, sanotaan, että poikalapsella esimerkiksi heikko samaistumiskohde isässä, niin silloin olisi hyvä niin kuin aktiivisestikin poikaa saattaa miesten maailmaan. Ja onhan se sama myöskin tytöllä, koska isähän on tytölle, tytön niin kuin naisen itsetunnolle ja sille naisen, että minkälainen minä olen naisena ja voiko musta tykätä, niin isähän on siinä se peili. Niin sitten jos se peili puuttuu, niin sitten olisi lapsen tai tytön elämässä muita miehiä, jotka huomaa hänet ja voi paikata tätä kohtaa. Kiitos. Otetaan vielä yksi kysymys, joka on tällainen, että voivatko äidin narsistiset piirteet sulkeissa covert olla myös ylisukupolvista perimää, ehkä traumaperimääkin? Joo, tämä on mielenkiintoinen alue, tämä periytyvyys. Mä en narsismista kyllä usko, että se on niin kuin geneettisesti periytyvää niin kuin sukupolvelta toiselle, vaikka niin kuin narsistisia piirteitä näyttää siirtyvän niin kuin sukupolvelta toiselle, että se on enemmän tämmöinen niin kuin opittu malli, opittu tapa. Ja siinä on niin paljon niin kuin semmoista hyvän vaille jäämistä. Ja sitten että sitä kautta se näyttäisi, että se periytys, mutta en millään usko ja eikä tule yhtään niin kuin tämmöistä tutkimustakaan mieleen, että missä se olisi geneettisesti periytyvä. Hyvä. Täällä on myös ihan valtava liuta kiitoksia sinulle tästä mielettömän hienosta luennosta. Ehkä sellainen vielä täältä nousee, että aika moni pohtii nyt sitten sitä omaan terapiaan hakeutumista. Ja täällä joku kysyy neuvoa, että mikä psykoterapiasuuntaus olisi itselle sopivin. Sitten myös ihan kysytään, että otatko sinä vielä psykoterapia-asiakkaita? Mitä sinä näihin kysymyksiin vastaat? Joo, mä olen jäänyt eläkkeelle, että mulla ei ole enää juurikaan terapia-asiakkaita. Mutta kyllä näitä, siis terapia on ihan hyvä mahdollisuus, mutta sitten voi myöskin jonkun hyvän ystävän kanssa, sisaruksetkin, jos on hyvät suhteet, niin se voi olla todella terapeuttista käsitellä sitä omaa yhteistä menneisyyttä, koska se niin kun kokemus äidistäkin voi olla ihan erilainen sisaruksilla. Niin tämmöiset, tämä voi olla. Ja no, terapian suuntauksista, niin no, mä itse edustan kognitiivista hyvin pitkälle, mutta no, psykodynaaminen ja kognitiivinen on just tällaisessa, missä halutaan päästä niin kuin irti siitä niin kuin menneen painolastista ja luoda uutta niin kuin elämää, niin ne olisi. Ja eikö terapian etsimisessä ole vähän myös se, että kannattaa vähän tavata useampi terapeutti, kuulostella, että kuka on sitten itselle semmoinen sopivi. Lupasin jo kaksi kysymystä sitten, että aletaan lopettelemaan, mutta nyt osui silmiin vielä yksi minusta tärkeä kysymys, että pakko nostaa tämä vielä. Täällä kysytään, miten äiditön lapsi, korvaako laitos, vaihtuvat kasvattajat näitä suhteita? Tai miten se äitisuhteen voi rakentaa, jos sitä äitiä ei ole ollenkaan?
Kyllä ei vaihtuvat hoitajat ei pysty, koska tuota, siis kun nyt puhutaan jo tästä kiintymyssuhteesta ja kiintymys, että saisi turvallisen kiintymyssuhteen, niin kyllähän siinä pitää olla jatkuva, niin kuin jatkuva siis ihmissuhde kyseessä. Mutta tota, niin kuin äiditön ihan samalla tavalla kuin isätönkin, niin voi käsitellä tämän äidittömyytensä niin kuin traumana, että mitä se on mun elämässä aiheuttanut, ja että se taas, että se muuttuu osaksi minun historiaani, että mä oon elänyt äidittömänä. Ja näen ja ymmärrän, mitä se on mun elämässä vaikuttanut. Katsokaa sellaiset ihmiset, jotka niin kun, ei käsittele näitä vaikka äidittömyytensä, niin he kantaa sitä pahaa oloa tai sitä, että niin kun monet sanoo, että se on niin kun tyhjä kohta, mikä kuuluisi äidille, kantaa sitä pahaa oloa. Ja sitten sehän voi oirehtia monellakin tavalla, mutta he ei pääse niin kuin se pahan olon juurille, eli tähän äidittömyyteen, jolloin voisi päästä niin kuin sovintoon tämänkin trauman kanssa. Kyllä, sitten vielä kommentoidaan, että mahtava luento, mutta kaipaisin vielä, että huomioitaisiin, että esimerkiksi sateenkaariperheissä elävät lapset voivat yhtä hyvin kuin äidin ja isän ydinperheissä elävät, joten eiköhän tärkeintä ole se läheinen ja turvallinen suhde kasvattajaan, oli hän mitä sukupuolta tahansa. Niin. Niin. Tästä me ollaan varmaan yhtä mieltä. Joo. Kyllä. Hyvä. Tota, kiitos, upea, niin rehellinen luento. Täällä joku sanoi, että nauroi ääneen ja oli ihana kuunnella sinua, ja paljon on ihmiset saanut oivalluksia tästä tilaisuudesta. Ja me jatketaan sitten Tampereella samaan aiheen äärellä. Kiitos, torstaina sitten jo alkaen kello 18. Ja tota, nyt vielä muistuttelen kaikkia osallistujia, että jos suinkin jaksatte, niin täyttäkää se palaute. Kysely, että se olisi tosi arvokasta, ja toimitetaan sitten tietenkin myös Saara sinulle tiedoksi nämä oletettavasti varsin mairittelevat palautteet nyt, kun tätä chattikeskustelua seurailee. Kiitos myöskin kaikille kuulijoille, vaikka ihan kurja, kun näkee vaan tuon numeron, ketä teit sieltä on, että olisi kiva ollut nähdä tota face to face, mutta sitten toisaalta onhan ihan, että on tämmöisiä mahdollisuuksia. Se on totta, että tämä oli nyt tässä tilanteessa parempi kuin, niin, että olisi jouduttu perumaan koko luento. Ja kiitos minunkin puolestani vielä kaikille osallistujille, ja että uskalsitte aktiivisesti sitten kommentoida tuonne chattiin. Ja tervetuloa myös jatkossa meidän tilaisuuksiin, ja ehkä otetaan Saarankin kanssa vielä joku jatko-osa jossain kohti. Oikein mukavaa maanantai-iltaa kaikille. Hei hei!